Tinkirauhalla 5 vuoden reissu takana ja palasit Seinäjoelle. Kerropas hiukan taustoja, kuinka tässä näin kävi? No sopimus päättyi KPV:n kanssa ja päätettiin tulla takaisin Seinäjoelle ja katsella uutta mahdollisuutta vielä jostain suunnalta, mutta sitten meni polvi tuossa tammikuussa hajalle ja leikattiin helmikuussa, että se oli kausi sitä myöten ohitteen ja sitten aukesi tähän, ottivat tuosta junioripuolelta sitten muuhun yhteyttä ja aukesi tämmönen mahdollisuus tulla tähän junioreille töihin ja hyvään saumaan sitten sattui tulla, niin päätin tähän hommaan tarttua. Niin, sulla on paljon yhteistä Jari Litmasen kanssa. Molemmilla jalat vähän niin kuin ei ole aina ihan priima kunnossa. No siinä onkin, taitaa olla kaikki mitä meillä on yhteistä. Mutta joo, tässä on ollut nyt, se risti sille meni tuossa 2 vuotta sitten, niin sen peruja todennäköisesti nyt tämä vamma. Että. Mutta kun muistelee, niin sulla on aika monta nousua takana, eli jos tässä nyt on alueella sellainen seura, joka haluaa nousta johonkin, niin kannattaa varmasti olla yhteyksissä siinä vaiheessa, kun rupeat pelaamaan. Että monta niitä olikaan niitä nousuja? 2 kertaa 2:sta. Ykköseen ja 2 kertaa 1:stä liigaa. Ja taitaa olla 1/4:sta 3:een vai 3:sta 2:een, mitenkä sen lasket. Eikö niin, joo, 3:sta 2:een. Niin, että historia on kuitenkin siinä mielessä aika hyvä, että vaikka sitten maskotiksi mukaan. Joo, on sattunut. Olen hyvä pelikaverit joka joukkueessa, niin en pystynyt hoitamaan. No niin. Kerro vähän sun toimenkuvasta. Seurakehittäjä. Mitä teet? Vielä on vähän semmoinen monimuotoinen se toimenkuva, että varsinkin nyt tämä koronahomma on aika paljon tätä muuttanut, että alun perin oli tarkoitus, että mä hoidan noin joukkueiden harjoitusvuorot ja vuorokalenterit ja sitten ottelukalenterit, mutta tosiaan nyt ei mitään pelata eikä treenata, niin se meni sitä myöten vähän uusiksi nyt, että nyt on tehty sitten kaikkea, mitä on ollut toimistolla rästissä, seuratoiminnan käsikirjaa päivitetty ja muuta tuossa jylpyapuna ja muiden apuna tuossa toimistolla, että ollaan tehty niitä hommia. Nyt ollaan tässä leirintäalueella laittamassa kesäkuntoon. Työn kuva on moninainen. Hyvin moninainen, joo, mutta pääsääntöisesti tarkoitus on, että on nämä vuorokalenterit harjoitusten ja otteluiden osalta ja sitten tuohon valmennukseen jossain vaiheessa todennäköisesti mukaan vähän opettelemaan. Niin, sä olit jo Kokkolas mukana valmentamassa. Joo, mä olin siinä 09 ikäluokan mukana Kalliokoskeen Nikon kaverina vähän jeesaamassa siinä niin minkä kerkesi pelaamiselta. Että ei ollut hirveätä vastuuta siinä sinänsä niin kuin vielä, että oli vähän niin kuin opettelemassa, että minkälaista se siellä ihan nuorimmassa päässä se juniorivalmennus on. Mutta valmentaminen on semmoinen juttu, mitä haluat tehdä ehkä jatkossa? No kyllä se sinänsä kiinnostaa, että tuossa justiin puhetta olikin, että varmaan vähän niin kuin, vähän ei ihan niiden pienimpien kanssa, että vähän vanhempaa niin ikäluokkaa olisi mukava ruveta opettelemaan, mutta kyllä se kiinnostaa jossain muodossa ainakin. Ja sulla taustalla on tietenkin siinä fysioterapeutin koulutus, että Joo, kyllähän se tietysti antaa vähän tietynlaista ymmärrystä harjoittelusta ja vammoista ja muusta, että osaa ottaa ehkä huomioon jotain asioita sitten siltä puolelta. Niin, oma kuntoutuskin sujuu paremmin kuin fysioterapeutti kotona. Kyllä, meitähän on 2 siellä itse asiassa, että kyllä kuntoutukset on hoidettu omiin voimiin. Miten tämä korona on vaikuttanut ensinnäkin niin kuin omaan elämään ja sitten tähän seuratoiminnasta se jo mainittikin, mutta muuten ylipäätään sun tekemisiin? No tietysti se, että ei ole päässyt sinne kentälle joukkueiden kanssa ollenkaan. Et se nyt on varmasti se suurin. Että, ja kyllähän se nyt kaikki elämään vaikuttaa muullakin tavalla. Että nämä rajoitukset tietenkin mutta varmaan se suurin nyt on, että ei ole päässyt näkemään sitä juniorijoukkueiden arkea, että minkälaista se on meidän seurassa nykyään. Siitä on kuitenkin 5 vuotta, kun mä oon täällä ollut ja junioritoiminnassa mukana, niin siitä on vielä pidempi aika, että olisi kiva päästä näkemään, että mihin se suuntaan se on mennyt. No miltä se näyttää nyt ulkopuolisen, tai niin kuin kun tulit takaisin siinä mielessä ulkopuolisen silmin, että kun sä lähdit Törnävän pallosta, niin SIK:hon tietenkin ensin ja sitten Kokkolaan, niin jos sä vertailisit pikkusen niin kuin sitä aikaa ja nyt tätä aikaa, niin missä mennään? No tietysti niin kuin on seurannut koko ajan tätä, että kyllä tämä mun mielestä niin kuin paljon on mennyt eteenpäin, että tietyt niin kuin rakenteet
rakenteet on parantunut ja toimistolla on enemmän porukkaa hommissa. Ja tässä nyt just mitä Hietaharju Jyriä on saanut seurata tuossa toimistolla, niin kyllä siellä ainakin meidän seuran valmentajilla on hyvä tuki takana, että mies on oikeassa postissa kyllä siinä. Että kyllä mun mielestä kaikki näyttää, mitä tässä nyt merkkejä nähnyt, niin näyttää siltä, että kyllä tämä on niin kuin eteenpäin on mennyt asiat. Ja tietysti tämä futis on vähän semmoista hommaa, että ei ikinä voi oikein pysähtyä, että koko ajan pitää kehittyä, jos haluaa pysyä niin kuin kelkassa mukana. Mutta tietysti kaikki nämä laatukeskuksen arvioinnit, että ollaan tasolla 5 ja muu, niin kertoo siitä, että siellä on jotain tehty oikein. No onneksi on tehty, joo. Se mutta että tietysti tässä tapellaan nyt tämän koronan kanssa, että se on vähän semmoista elonjäämistaistelua varmaan kaikillakin seuroilla tällä hetkellä. No kyllähän se isosti vaikuttaa. Tietysti sinänsä se on kaikille osaama, että tästä ei kukaan niin kuin mitään kilpailuetua saa, mutta tietysti hankala tilanne taloudellisesti seuroille ja sitten näiden junioreiden, ne ei pääse kentälle, se on iso juttu tuon noille jätkille, kun ne ei pääse treenaamaan, että omatoimisesti käyt vetämässä lenkkiä ja ohjelmat on hyvät ja sinänsä on niinku ohjelmoitu, mutta kyllä se on eri asia kuitenkin treenata joukkueen myös, kun sitten meillä on noita videojuttuja tuossa nyt ollut menossa ja siellä on tullut hyvin videoita, että jätkät vetää pallon kanssa treeniä, mutta kyllä se kuitenkin on, ne on tottunut siihen pienestä asti, että vedetään joukkueessa, niin kyllä niillä on iso kaipuu on kentällä. Mites vapaa-aika? Onko se sitten pleikkaria ja Twitteriä ja näin poispäin? Joo, kyllä niitäkin siinä, että nyt on itse asiassa snookeria on tullut paljon pelattua, on tuossa muutaman kaverin porukka, jotka aika paljon on pelaillut viime aikoina, niin siihen on mennyt paljon aikaa, kun siihen menee 3-4 tuntia kerrallaan melkein jokkaan hakkaamassa. Ja muuten sitten nyt vähän hakee vielä tietysti uomia, kun tänne on tullut ja kaikki on tavallaan uutta, vaikka on vanhaa, niin vähän vielä hakee, että mitä tässä nyt ruvetaan oikein tekemään. Sitten tietysti treenattua tulee edelleen ja varsinkin nyt kun pitää kuntouttaa, niin paljon pitää tehdä koko ajan hommia. Asia vilpitön tästä eteenpäin. Kiitos. Kiitoksia.